Moi vaan kaikille, meikäläinen on te Jonskut Games. Mitä ollaan vastuksena alusväki. Alusasta saatana, sä kohta koska. Puolet mulle! Laititko sä häkit päälle? Ei mulla on häkkejä. Mitä vittua sä teet? No niin, nyt susta on vihdoinkin vastusta. Susta jo vastusta mulle! Sä kuolet mulle, koska susta ei oo vastusta mulle. Vitsi. Harmi vaan, että mä voisin osua 2 kertaa. Mutta kun mun hiiri pellee, niin nyt mulla on paremmin hiiri käyttää. Haluatko sä riittää? Ei mulla ole riittiä! Tuossa tekoilee. On tämmöstä peliä. Tämmöstä peliä sä haluatkin. No siinä tapauksessa käydään. Mitä peliä tääkin on? No arvo mitä? Sano heikot itelle. Miten vaan? Ripperiino. Saat ripperiino mulle. Ripperiinus. Jätkä oikeesti laittoi jotkut häkit. En laittanut. Oliks mä voitin sut 2 kertaa nyt?